selostukset siihen päälle. Osaan minä. Anna tänne se. Joko se kuvaa? Ei kuvaa vielä. Nyt kuvaa. Nyt Joonas ottaa pikku riibin tuosta. Siis kuvaa tää paskaa. Koko ajan paskaa Siis kuvaa. tätä. Kato siellä paskaa. Elää minua paskaa. Vai? Paska, kauhea iso kakka on siellä. Ja mjötsit. Ei, mutta kun se, tuossa on vielä korttiakin tuo estä jäljellä, että jännä sinänsä, että huhhuh. No. Oh. On muuten hyvä. Se on muuten pikkusen verran hyvä. Äläkä oksena. Älkää kuvaatko. Älkää kuvaatko. No pikkusen vielä kuvataan. Pois. Joo, mänöissä on koko ajan. Pikkuhiljaa koko ajan mänöissä. No terve, hyvää huomenta. Päivää. Kuka siellä? Ei siellä ketään. Joo.